viikossa Tukholmassa ja tein sieltä muutamia kivoja löytöjä ja ajattelin, että mä näytän nyt tänään teille videolla. Tosi monet tätä pyytelikin, kun tiesi, että mä oon menossa Disney Storeen, koska jostain syystä te tykkäätte katsoa mun Disney Storeen ostosten esittelyvideoita. Joten aloitetaan vaikka Tax Freella, koska oltiin risteilyllä, niin Tax Freestä lähti muutama juttu mukaan. Sieltä ostin myös karkkia ja jotain suolasta snacksia, mutta en oikeasti usko, että ketään kiinnostaa mun karkkihoul, joten mä näytän nyt nää tavarat. Ensimmäinen asia, mikä mulla pisti silmään, oli tämmönen asia. Tää on Ecotoolsin Facial Cleansing Brush. Tää on siis tämmönen pieni pehmonen harja, jolla voi naamaa sitten pestä ja tällä saa hyvin sit tietenkin laittaa jotain puhdistusainetta naamaan, mutta niinku, tämä auttaa vähän siinä, että saa naaman vielä puhtaammaksi. Sitten mä ostin tällaisia mini beauty blendereita. Nämä on Eliten ja ostin nämä lähinnä sen takia, koska oon nyt ruvennut käymään salilla ja välillä mä käyn salilla silleen, että mä käyn siellä ennen töitä, mikä meinaa sitä, että mun pitää sitten valmistautua siellä pukuhuoneessa töihin ja sitten se menee siihen, että mä mikä se on peitepuikkoa, niin siis blendaan mun sormilla ja siitä ei tule niin kivaa jälkeä. Niin mä ajattelin, että mä nyt ostan tämmösiä, niin mä voin heittää tämmösen sit mun tonne salikassin meikkipussiin. Sitten jos olette katsonut mun haul-videoita about mistään, tiedätte, että mä rakastan sheetmaskeja, eli niitä kasvonaamioita, missä on se märkä lappu, joka vaan pistetään naamaan. Ja laivalla myytiin Holika-Holikan sheetmaskeja, ja mä oon ihan sikana tykännyt näistä Holika-Holikan sheetmaskeista. Mä ostan näitä melkein aina, kun mä oon laivalla. Niin ostin näitä nyt sitten 3. Nää oli 3-2 hinnalla, joten ajattelin, että hyödynnän nyt tarjouksen, koska näitä ei hirveästi mistään saa muuten. Mä ostin avokadon, vihreän teen ja sitten ruusun. Ja sitten löysin pari ihanaa Disney-juttua myös Tax Freestä, joten nää lähti mukaan siis, että ymmärrä kuinka pitkä mä oon etsinyt näitä. Siis mä näin näistä joskus kuvia, kun nää rupes tulee niinku jenkkeihin, ja mä olin silleen, oh my god, tarvitsen. Ja mun vanhemmat meni just joskus siihen aikoihin käymään jenkeissä, kun näitä tuli, mut mun äiti ei löytänyt näitä mistään. Ja sit mä näin, oisko ollut ihan muutama kuukausi sitten City Marketissa, jotain Star Wars-teemaisia tällaisia. Mä olin silleen, miksei näitä ole mitään muuta kuin Star Warsia. Ja sit mä löysin laivalta nämä. Elikkä Helena Keiju ja Irvikissa. Mä en ikinä muista, mikä tää on suomeksi. Cheshire Cat. Ja nää on siis huulirasvoja. Lipsmäkkärin tämmösiä kivoja. Nää tuoksuu aivan ihanalle. Toi Helena varsinkin. Ja joo. Ostin sitten nämä, kun olen näitä nyt pitkään etsiskellytkin. Ja nämä pystyy pinoamaan. How cute. Sitten me hurautettiin laivalta kohti Mall of Scandinaviaa. Ja vaikka me käytiin ensimmäisen Disney Storessa, niin mä jätän ne nyt viimeiseksi, koska parasta on aina kivoin odottaa. Niin mä näytän tässä nyt nämä muutamat jutut, mitä mä ostin kaikkialta muualta. Me käytiin Lushilla sen takia, koska me oltiin käytetty Lushin sivuilta, että Ruotsissa on vähän halvempaa, joten mä ajattelin, että mä käyn nyt ostaa tätä, mitä mä oon, mihin mä oon niinku rakastunut ja mitä mulla on melkein lopussa. Eli tää on Breath of Fresh Air, ja nyt mä, siis tää on niinku kasvovesi. Mä ostin tätä joskus kesällä, kun oli ihan sikakuuma, ja tää on niinku ihana sellainen raikastava kasvovesi, mitä voi vaan niinku suihkii naamalle. Sitten me käytiin Ruotsin akateemisessa kirjakaupassa, eli Academy Bookhandlen kaupassa. Ja mulla tarttu sieltä kans muutama pikku juttu mukaan. Ensimmäisenä 2 kynää. Mulla on valkoinen jelly roll, koska mä rakastan mun valkoista jelly rollia. Mut mä en tiedä miksi Helsingin keskustan Sinelissä ei oo näitä enää. Ja mä en tiedä mistä mä nyt rupen etsiin näitä. Koska ainoat jutut, missä mä oon löytänyt nää, on jossain setissä, missä tulee myös kultainen ja hopea jelly roll. Mut kun mä en tarvii niitä, mä haluan vaan näitä valkoisia. Ja sit mä ostin mustan pilotin Maikan. Maikoi myydään myös Suomessa, sen mä tiedän, koska meillä myydään suomalaisessakin näitä. Mutta mä en ole mustaa löytänyt mistään ja mun mielestä katoin yksi päivä
töissä, että missä niin kuin Helsingin myymälässä olisi näitä mustia ja missään ei ollut. Joten en ole löytänyt näitä mustia. Ja mä oon tykännyt, mulla on yksi sellainen tumma sininen maika, niin mä oon tykännyt siitä. Sitten mä löysin muutamia kortteja. Nää on ihan lähinnä sitä varten, että voi vaikka kirjakavereille lähettää ihan mitä vaan. Rakastan postikortteja ja mä tykkään niin kuin kasvattaa tätä mun postikorttikokoelmaa välillä. Mä löysin tämmösen ihanan Paahteranmäen Eemelin. Sitten on Peppi Pitkä Tossuu, Peppi Pitkä Tossuu ja Peppi Pitkä Tossuu. Ja mä tykästyin näihin Peppi Pitkä Tossuun näihin väreihin. Nää on jotenkin ihanan tällaiset lapsekkaat ja niinku nautin. Yksi juttu. Siellä kirjakaupassa myytiin kanssa Zebran tuotteita, mitkä on siis näitä japanilaisia. Siellä oli siis mild linereita, niitä tusseja, mitä avaat kaikki käyttää niiden bujoissa. Mä oon tietenkin ostanut ne jo jostain japanilaisesta verkkokaupasta. Mut siis näitä mä oon kattonut ihan tosi pitkään. Nää on Zebran Sarasa Clip kyniä. Ja nää on 0.5 koossa. Ja siis nää on tällaisia niinku geelikyniä, mut nää on tällaisia klikkereitä. Ihan niin pastellisävyi, plus tässä oli valkoinen ja tää valkoinen on kanssa ihan kiva. Niin nyt mulla on kunnolla valkoisia geelikyniä sit. Ennen kuin mun varastot hupenee taas. Me eksyttiin myös GameStop Plussaan. Mall Scandinaviassa ja mä oon kattonut tätä jossain Suomen GameStopissa joskus. Ja nyt tää oli puoleen hintaa tuolla, tää maksoi jotain 7 €, tuolla Mall Scandinavian GameStopissa, joten ostin sitten hänet. Ja tälle tulee itseasiassa, mä muutenkin tykkään kaikista peltipurkeista, koska niihin on kiva laittaa kaikki eri juttuja, varsinkin kun askartelee, niin kaikki pikkujutut aina niin kuin all over the place. Mutta tää tulee oikeasti käyttöön siis, niinku ihan oikeaan käyttöön, mihin tää on tarkoitettukin. Tää on tällainen niinku lunchbox. Ja mä aina valitan sitä, kun mun kaikki eväät on vaan niinku ympäriinsä mun työlaukussa, kautta nyt niinku salilaukussa, koska ne on nyt yhdessä. Niin ne on vaan niinku ympäriinsä ja sitten mun menee niinku puolet ajasta, kun mä menen töihin, niin vaan silleen, okei, nyt mun pitäis kaivaa tää eväs täältä ja missä mun kaikki eväät on. Ja niinku, nyt mä saan kaikki yhteen boksiin, mikä tulee olemaan muutos mun elämässä. Sitten kun mä mentiin sinne kirjakauppaan, niin siinä oli semmonen joku Pandora Hobby-kauppa. Ja mä olin ihan silleen, oh my god, askartelukauppa, mennään. Ja huono idea, koska siellä oli kaikkea sepöä. Mut pysyttelin nahoissani ja ostin vaan 2 paperikkoa. Ja tää toinen on tämmönen ihana taikaeläin glitter-versio. Tää oli ihan sikasopio, tää on tällainen pastellisävyinen, siis tää on niinku just mun aesthetic. Mut sit tää toinen, Bambi-papereita. Siis siellä oli jotain Frozen-papereitakin, mutta niissä oli tosi ruma kuvitus. Mut nää oli ihan sikasopioi. Niin ostin sitten Bambi-papereita. Sitten oli kauppa nimeltä Habitat kautta Room. Me käytiin siellä, koska meillä oli aikaa lopulta ihan sikana. Ja sit me haluttiin vaan kierrellä jossain random kaupoissa, niin me oltiin sillä, no mennään sisustuskauppaan. Huono idea. Sieltä löytyi tämmönen merkki Rice, sieltä Habitatin puolelta. Ja näillä oli ensinnäkin sellainen yksi iso hylly vaan täynnä tämmösiä erivärisiä mukeja. Ja mä olin ihan silleen, oh my god, those are so pretty, I love it. Ja sit no, tykästyin niihin mukeihin, mut en kattonut niitä sen enempää. Sit mä näin tämmösen haarukkalusikkasetin, jotka on periaatteessa tarkoitettu lapsille. Mutta mä olin silleen, että kun mä en tykkää siitä, että jos ostaa jonkun jutun vaikka evääksi, niin sun pitää aina ostaa niitä hemmetin kertakäyttöä, lusikoita ja haarukoita ja tämmösiä, jos sulla ei omia mukana. Mulla on yksi semmonen setti, mitä mä oon pitänyt mukana, mutta se jää välillä kotiin, koska se on vähän isompi kokonen. Niin mä ajattelin, että jos mä ostan nämä pienet, niin nämä kulkee nyt vaikka mun meikkipussissa, koska nämä menee niin, niin pienään tilaan. Mut sit mä olin silleen, että no en mä tarvii meidän tänne. Ja sit jostain syystä mä rupesin lukee tän Rice-yrityksen niinku tarinaa. Ja sit mä olin silleen, että okei, mä haluan tukea tätä, niin mä ostan nyt nämä. Ja sit mä vähän innostun näistä myös. Ja parasta näissä on se, että näihin myytiin erikseen tämmönen kansi.
niin näistä saa tehtyä tämmösiä on-the-go-kuppeja. Ja niinku, mä oon pitkään halunnut tällaisen pienen on-the-go-kupin, koska mulla on sellaisia vähän isompia, mutta niitä ei tule otettua mukaan, koska ne on isoja. Ja sit mä ostan taas kaikkialta kertakäyttöisiä kuppeja. Niin nyt mulla on tää, ja sit mulla on tää, ja tää yksi kansi, joka sopii molempiin. Ja viimeisenä ennen Disney Store-juttuja me käytiin T-Centralinin metroasemalla Pocket Shopissa, minkä te varmaan muutkin tiedätte, kirjakauppa. Mä löysin sieltä aivan ihania kortteja. Nämä on vähän niinku tällaisia Polaroid-tyyppisiä. Ja mikä näissä on parasta on se, että tämä kuva on tämmönen niinku kiiltävä, mutta sitten tämä on tällainen mattapintainen, että hän voi niinku oikeasti itse kirjoittaa, jos haluaa. Ja sitten mä löysin myös kirjan. Yllätys, yllätys. Tämä kirja on Sean Buthelin The Diary of a Bookseller, koska olen itsekin kirjakaupassa töissä, niin mä ajattelin, että mun on pakko päästä lukea tää. Olin tyyliin sivulla 7 ja nauroin ääneen, ja nyt mun kirjan merkki tippuu täältä välistä. That's great. Joten mun pitää nyt löytää sit mun kohta, että missä mä olin, mutta joo, tämän ostin. Ja nyt sit viimeinkin Disney Store! Mä olin tosi yllättynyt Ruotsin Disney Storesta, koska tosi monet sano, niin kuin mun kaverit, jotka on käynyt siellä, että se on tosi paljon niin kuin lapsipainotteista. Mutta heti ensimmäinen asia, mitä mä näin, oli Oh My Disneyn jutut niin kuin siinä tuli sisään. Ja Oh My Disney tekee ihan niin kuin Disney-juttuja, mutta ne on niin kuin silleen aikuisille, että ne on tosi tyylikkäitä. Esimerkiksi, aloitetaan tällä, mikä mulla on päällä. Mun Aladdin-paita. Tää on tällainen ihana tie-dye. Ja My Girl Jasmine. Siis tää on ihana värinen ja mä rakastan tätä paitaa. Ja mä oon kuollannut tätä netistä ihan sikana. Ja on ollut niinku näin lähellä ostaa muutaman kerran. Sitten mä menin sinne Disney Store ja tää oli tarjouksessa. Tää oli tyyli puoleen hintaa. Niin sit mä olin silleen, että ehkä mä voin nyt ostaa tätä. Sitten mä ostin tämmösen ihanan kassin. Siis tuntuu, että mä oon nähnyt tän puolen jossain Disney Storen sivuilla ja mä en ihan innostunut, vaikka tää on tosi nätti. Sitten mun kaveri Suvi osti tän, ja mä näin tän sillä, ja tää puoli on vielä nätimpi, ja mä olin vaan silleen, haluan. Joten sit kun mä näin tän Disney Storessa, niin mä olin silleen, että no ehkä mä nyt ostan tän, ja mä keksin tälle heti niinku tekemistä, koska mulla on kaiken maailman lehtiä, mitä mä tykkään sit leikällä mun journalin ja bujon ja kaikkiin muihin juttuihin, niin mä voin laittaa ne lehet tänne. Koska ne on tällä hetkellä jossain tosi random muovipussissa. Niin mä voin laittaa ne tänne. Niin sit mulla on kaikki mun lehet täällä. Sitten yksi juttu, mitä mä katsoin kanssa viimeksi, kun mä tilasin Disney Storesta. Mutta en ostanut ja sit harmittelin jälkeenpäin, koska keksin tälle heti tekemistä. Niin on Animators Collection. Tämmönen ihana pikkukestopussi. Ja nää on tosi kivoin. Mä käytän näitä kaiken maailman asioiden järjestelemiseen ja tälleen. Sit tosiaan about kaikki, mitä halusin, oli Alessa, mutta alituotteista tämän paidan lisäksi mä ostin Disney Princess tämmösiä ihania, siis, mitä nämä on, kangasmerkkejä, mutta nämä on jotenkin siis adhesive, näissä on vissiin joku tarrutyyppinen. Mä en tiedä, miten nämä niinku toimii, mutta nämä on maksanut 5,5 euroa, ja sen takia mä en ole ostanut näitä, vaikka mä oon halunnut. Nyt nämä maksaa 90 senttiä. Et sit mä ostin 2. Jopa mun kämppis, joka on aina silleen, että Susanna, että sä tarvii sitä, ja Susanna, että sä tarvii tota, niin se oli silleen, että ostan nyt 2. Herranjumala. Ne on niin halpoja. Niin tota, ostin sitten 2, ja mulla on yksi farkkutakki, mihin mä haluan laittaa ihan sikana kaikki kangasmerkkejä. Mut mulla ei ole oikein ollut tarpeeksi, mut nyt musta tuntuu, että mä rupean olemaan tarpeeksi, että mä voisin sen tässä tuunailla joku päivä. Sitten Mikkihiirellä on 90-vuotis juhlavuosi tänä vuonna. Ja se 90-vuotis synttärit on tässä loppuvuodesta. Niin mä löysin Disney Storesta pari tällaista blind bagia. Me tiedetään, kuinka paljon mä rakastan blind bagia. Täältä voi saada kaikki tän näköisiä mikkejä. Mä olisin ehkä eniten halunnut ton Steamboat Willin. Mä sain tämmösen vähän retromman näköisen mikin. Ja sit tämmönen tosi niinku klassinen, vähän niinku modernimpi mikki verrattuna tohon äskeiseen. Voisitko nyt kamera hei tarkentaa? Kiitos.
ja tämmönen. Joulukoristeet. Disney Storen joulukoristeet on rakkautta. Mä oisin ihan sikana halunnut sellaisen. Niillä on nyt semmonen Baymax, joka on kääritty jouluvaloihin. Mut sitä ei ollut tuolla. Se oli jo vaikka kaikki muut joulukoristeet, mitä mä oon nähnyt. Mut ei sitä Baymaxia. Niin mä olin sit silleen, että mä ostan tän, minkä mä oon pitkään halunnut. Niinku muutenkin. Ja tää ei oo joulukoriste, niin tätä voi pitää sit niinku muuten vaan esillä. Tää on Up-talo. Rakastan Up-elokuvaa. Se on mun mielestä yksi Pixarin parhaista elokuvista. Niin ostin sitten pienen Up-talon, koska mulla ei oikein Up-merchia hirviästi ole. Sitten, oh my god, mikä tuuri. Disney Store on julkaissut tässä nyt koko vuoden, jokaisen kuun 18. päivä, uuden Mikki-pehmon. Ne on kaikki samanmuotoisia, samannäköisiä, mutta ne on niinku kaikki silleen sama perusmuoto. Mutta sitten niistä on tehty niinku eri aikakausiin. Silleen, että viime kuussa tuli 80-luku. Ensi kuussa tulee 2000-luku. Tän kuun juttu oli tietenkin 90-luku. Ja koska mä oon 90-luvun lapsi ja niinku, muutenkin rakastuin ihan sikana, kun näin sen mikin. Tän niinku 90-luku mikin. Mä en oo niitä muita ostanut. Ihan vaan, koska siis ne on niin limited edition, siis on kuullut juttu, että ihmiset on niinku 4 aamulla ollut jonottamassa niitä tuolla Briteissä, että niitä on oikeasti vaikea saada. Koska mä en ole itse niinku ostanut niitä, niin mä en muistanut, että mikä päivä ne tulee myyntiin. Sitten me oltiin junassa menossa Mall of Scandinaviaan. Ja mä näen, kun brittiläiset Disney-ihmiset, joita mä seuraan Instagramissa, on jonottamassa noita Mickey Memories uusia juttuja. Mä olin silleen, onko se tänään? Tänään on Mickey Memories päivä. Ja sit mä vaan huusin Suville WhatsAppistille, oh my god, toivottavasti niillä on Ruotsissakin niitä, koska niinku, mä en välttämättä sitä pehmoa halunnut, koska mä tiesin, että ne menee heti, että niinku, et ei mua haittaa, mutta mä halusin ne pinssit, koska siinä setissä tulee aina se mikki, sit tulee muki ja pinssisetti. Mä olin silleen, että mä haluan ehkä ne pinssit, please. Ja ti. Sain tosiaan nyt syyskuun mikin ja mä oon tosi iloinen tästä, koska tää on mun mielestä niinku ihan oikeasti kaikista hienoin näistä mikäistä, mikä on tullut ja mitä on tulossa, koska nyt me tiedetään ne. Kaikki ne joulukuuhun asti. Kaikista hämmentävin juttu tässä olisi ehkä se, että mä en tiedä, että onko se, että ne tekee eri aikakausilla eri niinku tuntuisia näistä mikeistä. Mutta tää on tämmöstä liukasta kangasta tämmöstä. Mä oon niinku aina ajatellut, että ne on sellaisia pehmeitä, niinku, tiettekö te, niinku pehmolelui. Mut tää on tämmöstä tosi hassua materiaalia. Mulla on kyllä tulee ihan niinku 90-luvun mieleen tästä materiaalista jostain syystä. Et se voi olla, että ne käyttää vähän eri materiaaleja aina kaikkiin. Sain mun oman mikin. I'm so happy. Ja tää viimeinen asia on asia, jota mä oon kattonut Disney Storesta oikeesti valehtelematta varmaan 1,5 vuotta vähintään. Onks tää? Tää on varmaan jotain 1,5 vuotta ollut Disney Storessa, mä oon niin pitkään tätä kattonut. Mut mä en oo halunnut tilata tätä netistä, koska tää on niin iso ja ollut sit silleen, että sit mun pitää hakea semmonen tämän kokoinen laatikko tuolta postista ja miten ihmeessä mä saan sen kotiin. Sit näitä oli pari kappaletta siellä Disney Storessa, niin mä olin sit silleen, että ehkä mä nyt ostan. Hän on Animators Collection matkalaukku. Mun käsimatkatavaralaukku on menossa niin hajalle tällä hetkellä, että mä olin silleen, että niinku, mä tarviin kohta muutenkin uuden. Niin mikä parempaa kuin Disney-teemainen matkalaukku? Tää on tämmönen, tää ei oo ihan sellainen niinku hardcover, tää on tällaista muovia, mut niinku tuntuu silleen kuitenkin semikestävältä. Ja tää oli sisältä tosi kiva, että se mulla oli kans, koska mistään ei oikein löytynyt kuvia, että miltä tää näyttää sisältä.
Niin tää oli sisältäkin silleen kiva, että niinku tää alaosa on tavallaan yksi iso osa ja sitten tässä on niinku tasku tänne tälle puolelle. Että niinku sä saat oikeasti kunnolla tavaraa mahdutettua tänne. Ja sitten täällä on ne jutut, mitkä pitää esim. Vaatteita kiinni, ettei ne lentele kaikkialle. Mut joo, mä ostin itselleni matkalaukun. Ja tää on tosi kevyt. Siis se on ehkä paras asia tästä. On ihan sikakevyt. Että kun tätä niinku rullailee tuolla jossain... No justiinsa rullailin Tukholmassa, kun tultiin. Mä olin Skandinaviasta ja sitten mä rullailin tätä täällä Helsingissä, kun me tultiin laivalta. Niin tää on silleen tosi helppo. Tässä on muuten 4 pyörääkin. Niin tää on ihan sikahelppo niinku kuljettaa ja tykkään tästä ihan sikana oikeesti. Mä oon tosi iloinen, että mä ostin tän, koska mä oon tarvinnut uutta matkalaukkua. Tai uutta tällaista käsitavaramatkalaukkua, koska siis mun tämänhetkisessäkin on 4 pyörää, mutta 2 niistä vaan toimii. Joten sitä ei voi todellakaan rullata silleen tälleen. Mut hei! Kiitos, kun katsoitte taas mun shoppailuja. Eipä mulla muuta. Mä nähdään ensi videon parissa. Moikka!